Erittäin isot ja aurinkoiset tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Me puhastellaan tänään Riftingin Mersun parissa, vaikka piti alun perin puhastella myöskin kesäkoupen kanssa. Siitä tulee varmaan päivitystä seuraavassa videossa vähän sen, mutta joka tapauksessa meidän resurssit mennään sen mukaan. Eli me halutaan päästä mahdollisimman pian Riftingin Mersulla radalle, koska se on erittäin tärkeää. Ja tähän pitää hieman tehdä muutoksia. Mönkijän varaukset, tarvikkeet ja lisävarusteet mönkijävarikko.fi. Linkki videon kuvauksessa verkkokauppaan. Viimeksihän me saatiin tuo käsijarru sillä lailla toimimaan, että me kokeiltiin, renkaat pyöri ja nypittiin. Ja nyt meillä olisi niin kuin virallinen käsijarru tässä. Jatketaan vähän sen parantelua, koska viimeksi kun me oltiin tällä radalla, tällä Mersulla, niin tässähän ei silloin ollut esimerkiksi kuppipenkkiä. Nyt tässä on kuppipenkki, eli tässä on kevyempi penkki. Tässä oli muistaakseni apukuljettajan penkkikin silloin. Sitä ei enää ole. Ovipahvi on lähtenyt tältä puolelta. Ovipahvi pitäisi ottaa myöskin toiselta puolelta. Ovipahvi pitäisi ottaa myöskin takaovista irti täältä. Eli mä otan ovipahvit kaikista ovista pois. Nyt kun katsomme uudestaan, niin se on poissa. Eli ovipahvit on poissa. Ja mut otin tuolta edestäkin nuo kaiuttimet pois. Elikkä tuolla on vielä tuo airbag apukuskin puolella. Mutta kevennys jatkuu, elikkä kattoverhoilu on aivan varmasti turha ja uskoisin sen olevan aika raskas. Otetaan nuo kaikki sivusysteemit tuolta nuo pois kans. Painava tällainen kattoverhoilukin, mutta se lähti suhteellisen ehjänä ja nytpähän on, että jos tuonne autohon tulee turvakaaria, niin pystyy hitsaamaan helposti. Yes. Nyt se on komien näköinen katto. Ja nyt onkin pienen muutoksen menossa tässä auton keulaan, nimittäin mä aion ottaa täältä jouset irti edestä. Nyt näkyy, että se pääsee just tulemaan tuo laite tuolta välistä pois. Meillä on aikamoiset viritykset. Nyt mä nuljautan sen tuolta. Kannattaa varoa nakkia. Oho. Akkuhyyt. No niin, tässä vaiheessa kun tuo jousikin on pois, niin kannattaa tarkistaa tämän kunto. Ja sitten kannattaa tosi hyvin kopistella tuo palonnivelen juuri sen takia, että tää on se paikka, mistä aika usein ruostuu tämän tyyppiset mersut. Ja no, se vaikuttaa ihan hyvältä. Mulla on nyt tää pois tässä. Ja koska sinne tulee muita ongelmia sitten, kun tällaisesta tavallisesta jousesta alkaa lyhentämään reilusti, niin me lähdetään sillä liikkeelle vaan, että me otetaan vain pieni muutos sen takia, että meillä on jo poistettuna tuo etuvakaaja edelliseltä ajokerralta, kun me käytiin radalla. Ja nyt meillä tulee erilaiset renkaat tähän ja sitten me tehdään tällainen muutos nyt tähän, että saadaan painopistettä vähän sen matalammalle ja otetaan tasan yksi kierros pois. Vain yksi kierros pois. Tuntuu vähäiseltä, mutta se muutos on kumminkin selkeä. Mä merkkasin tämän auton keulan korkeuden ja me otetaan vain yksi rinki pois. Eli katkaistaan just samalta kohtaa tosta kohtaa poikki. Ja yläpuolelta otetaan se poikkikohta, koska se tulee tämän kupin sisälle, niin on parempi niin päin. Ja sittenhän täällähän on semmoinen kumi, täällä on tämmöinen kumi, näin. Niin näitä kumejakin on saatavana erilaisia, niin niilläkin pystyy virittelemään, mutta me emme käytä muutosta tänne kumiin, vaan me laitamme sen vain siten, että se tulee tänne. Katsotaan. Se on siitä.
tasan kierros poikki. Mä laitan tämän takaisin, teen toiselle puolelle saman homman. Katsotaan, paljonko laski. Jes. Tästä lähti 2 senttiä korkeudesta, mutta ihan tarkkaa mittaa siitä ei vielä saatu, koska meille tulee erilaiset renkaat tähän, joilla tämä auto vielä vähän madaltuu keulasta ja se tulee sitten vaikuttamaan tämän auton luukkiin myöskin. Ja nyt valmistamme pohjapanssarin driftingimersuun. Mä oon taittanut tämmöset 2 metrin pituista rautaa, lattarautaa. Sitten mä oon tehnyt 2 tämmöstä pikku palikkaa. Mä hitsaan ne näihin kiinni. No niin, nyt ollaan täällä katoksessa sinun leulantti. Elikkä mulla on nyt molemmat raudat taitettuna tällaiseksi. Tää tulee nyt tulee toiselle puolelle ja tää tulee tälle puolelle. Ja näissä on nyt vähän niinku se pointti, että kun tänne ei tuu ruuveja tänne takaosaan, niin siinä säilyy vähän sen joustovara. Ja sitten tämä, että mä saan vähän helpommin tämän nyt sitten paikallensa ja irti täältä. Elikkä mulla menee, se menee tuonne koloon ja se tuloo periaatteessa näin. Sinne tuloo nyt sitten mukavasti pohjapanssarille tulee tilaa tuonne. Elikkä se ei tuu ihan ottamaan öljypohjaan kiinni, jos se pökkää. Ja antaa myös suojaa tänne jäähdyttimelle. Ja kumminkin niin, että tämä pääsee kumminkin sitten joustamaan. Tästä me jatketaan eteenpäin. No niin, ajopeli on siirretty tähän. Meillä retajaa nämä raudat täällä näin. Ja mä tein tähän taas lisärauran, joka tuloo tähän. Näin. Siinä on kuulkaa tehokkaasti laitettu rauta. Ja nyt olisi tarkoitus laittaa näille paikat. Mä koodaan nämä suoralle linjalle oikeaan kohtaan. No niin, nyt alatte näkemään nämä raudat. Eli täältä on hitsattu. Nämä on nyt pulteella kiinni. Eli tuossa on vähän liikaa materiaalia poikki tuo. Liian pitkät pultit, poikki nuo pultit. Ja nyt katsotaan, niin jäähdytinhän on tuolla. Ja täällä on tämän verran väliä. Tämä osa itsessänsä, sehän sallii pienen taipumisen. Se tulee ehkä vähän lähelle tuonne, mutta nyt katsotaan tuonne alle, miten tämä systeemi on. Kun nyt mä tein tuommoiset pippaskonstit tuonne, niin tässä asennossa niin nehän ei pääse pois tuota ollenkaan. Kumpikaan ei pääse pois. Tämä on vähän tiukempi kuin tuo toinen. Tuo putki jää pohjalevyn alle ja se ei jää tuon öljypohjan ja pohjalevyn väliin. Eli se jää siihen luonnolliseen tilaansa. Mutta tää ei ole vielä valmis, vaan tähän täytyy vielä tehdä lisä. Tää on kuulkaa aina ihanaa hommaa, kun saa vähän maata täällä näissä autojutuissa. Ja aivan taivaallista se, että miettikääpä sitä, kun nyt on kuulkaa kesä, niin voimaako olla ulkona auton alla? Hei, nyt mä oon vähän hepannut noita liittimiä. Nyt mä oon hepannut, eli nämä on kallistuksen vakaajan kiinnikkeet, tosi jäykät ja jähmeet, niin ne on hyvä paikka. Elikkä nyt tuossa on tollanen välirauta. Mä oon pikkusen hepannut, molemmin puolin on semmoset. Mä irrotan nyt nämä ja hitsaan maassa nämä paremmaksi nuut. Elikkä 2 tällaista suhteellisen yksinkertaista rautaa tähän nyt sitten tuli. Nuo on nyt käännettynä. 2 rautaa, eli 4 pultilla nämä raudat tulo tuonne kiinni. Nauhoitetaan sen nämä sinne paikallensa. Se ei oo
vaarasti. Ja nää nyt tosiaan mukava, kun ne antaa suojaa myös pikkusen tälle. Ajattelu, että lähtökohtaisesti meillä ei ollut mitään käytössä, niin tää on varmasti paljon parempi ratkaisu, että on edes jotakin suojaa. No niin, meikälä se hitsaus rakennustyömaa. Eli nuo on katkaistu, ei revi enää kukaan itseänsä mihinkään. Jotakin oleellista puuttuu vielä täältä. Mulla on siellä nyt tällainen levinpala kans. Tungetaan tuo sinne väliin. Oh joo. Se on vähän tuo meikäläisen Mersun keulanilme vähän joka suuntaan vintturan näköinen, mutta nyt siinä on kyllä konepelti on vähän sen auki enemmän toiselta reunalta. Mutta ehkä siitä tulee vähän suorempi. Mä kiinnitän ruuveilla tuon pellin tuonne. Eli ne lähtee nyt niin, että ruuveilla nuo pellit tulee lähtemään pois ja sen saa vetää niin kuin sivulle sitten tuon palan tuosta. Kahtena palana sitten. Mä tuossa samalla kun mä siirtelin, niin totesin sen, että käsijarru ei toimi. Ei se ota kiinni. Ja täältä kun vetäsee, niin se jää jumiin. Ja mä huomasin semmoisen homman, että tuo rauta tuolla, niin kattokaa. Se on mennyt aivan linkkuun. Mä en tiedä onko, tää on täydellisesti väärin tullut meikäläisellä asennettua. Otetaan tää sokka täältä pois ja tutkitaan, että onko mä rikkonut tämän aivan täysin. Mä en tiedä onko tää vaan laatu heikkoutta vai mikä, mutta mä epäilen, että tää johtuu nyt siitä kanittamisesta. Otetaan tuo sokka pois ja katsotaan miten kierro tää on. No joo, tämähän on aivan vintturassa ja tää ei täältä lähde mihinkään. Nyt se on, lukituspultti meni tuonne. Mä en tiedä kestääkö tämä suoristamista enää. Ilmeisesti tässä on nyt käynyt niin, että mä oon varmaan sen laittanut sitten väärään reikään niin, että se tuo kulma muuttuu tuossa, niin se on päässyt taittamaan sitä. Mä en tiedä, mä en yritä suoristaa tuota. Tässä on sellainen juttu, että jos mä laittaisin sen tähän, monessa vehkeessähän se on näin, mutta tää on ihan hullulla kohtaa, koska mä en pysty vetämään tätä. Nyt se luistaa tosi hienosti ja tuntuu normaalilta jarrulta. Täällä on semmoinen kunnollinen tunne täällä nyt. Näin tää kuuluisi toimia. Tää voisi olla näin, mutta meidän täytyy kokeilla. Mä yritän saada vielä, tää on pakko saada, olisi saada tuonne eteenpäin. Tää ei nyt toimi tässä asennossa. Oh, nyt se tuli, niin kun se kyllä, kun mä vedän ykkösen, niin menee näin. Ja pakki tulee sitten aika paljon lähemmäksi. Majava tuli tosi lähelle. Mutta nyt se toimii, mä pystyn nyt vetämään sitä ja mä mahdun vetämään sitä, eli mun käsi linjalla. Niin, nyt se toimii ja tuntuu hyvältä. Kokeillaan vielä tuossa pihassa, että miltä se oikein näyttää. Mutta nyt täällä on semmoinen tunne täällä, että tää niin kuin ottaisi niin kuin normaali käsi. Katsotaan, toivottavasti se pelittää. Mä laitan sokan tuohon vielä ja majavan kanssa kokeillaan tätä vehiä. Se on siinä. Nyt seuraavaan operaatioon. Nyt seuraavaksi. Hei, meillä on nyt tuo pelli tuolla hollillansa. Me laitetaan se pelli kiinni ja me ollaan hommattu jotain tuliterä uutta tuonne moottoritilaan, joka parantaa suorituskykyä. Se käydään läpi seuraavaksi.